Sä tekee nostaa. Jarru vähän siitä. Just näin. Siinä on joku. Ui. Katos. Maakas. No Teemu, tulis vähän poseeraamaan tähän. No me tulee. Onko se sun ensimmäinen Oh. pilkkihauki? Siitä tuli ruokahauki nyt silloin. Silmä puhki. Hyvä Teemu. Mä en tiedä mitään. Miltä se nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu. Hyvä. Ja se silmä onkin ihan ehjä. Se olikin tosta silmäkulmasta. No, mikä se on painoarvio? 900 kiloa. Aha. Se on varmaan aika lähellä sitä, joo. No mitäs sä näit, kun se lippu nousi pystyyn ja sit sä juoksit tänne ja teit vastaiskun ja sit kala oli tartutettu. Kala oli tartuttu. Oikein hienoa. Siinä on Pistääks kasvamaan? Pistetään. Hyvä. Sinne läks. Onneksi olkoon.